Tämä on täysin vastuutonta toimintaa. Ja jokainen, joka vähän järkipäässä tajuaa, että Suomen kutsu näillä turvapaikanhakijoilla tulla Suomeen ensinnäkin Loisimaa ja sitten vielä myöskin Laisvaamaa. Ja vielä se muistutus todellakin, että meitä voi tilata ihan minne vaan. Me ollaan nyt kierretty ympäri Suomeen ja nimenomaan Olli Heikkilä ja muutama muu on suoraan. Ja myöskin Petri Saarela, Judas Lokka, Kemputiin. Ne on laittanut kaikki nettiin ja sieltä te näette kyllä. Ja suomiensi.netin kautta saatte tietoa just näistä kaikista asioista. Mutta todellakin Olli Heikkilä on se, mikä on pelastamassa oikeasti Suomeen. Koska hänen itse asiassa näitä videoita on katsottu jo satoja tuhansia kertoja. Hänen videotililtä te löydätte todella paljon nimenomaan tällaista tietoa, mitä varmasti valtamedia kertoo, joka tulee suoraan kansalaisten suusta. Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin! Tällainen kiva menee kohti. Meillä on Olli Hiltonen. Kuvaa naansa manssia. Työskennetään pari vuotta siellä. Sais me vääristellä niitä ihan loputtomiin. Ja tää on nyt se nykyinen tilanne. Tää on todella vaarallinen tilanne. Meitä yritetään saada hyväksymään se, että tehdään tämmönen kehitysmaa-alueita Suomeenkin. Tuodaan kymmeniä tuhansia kehitysmaalaisia. Eikä se ole pelkästään nämä turvapaikanhakijat, se on myöskin nämä pakolaiset, kiintiöpakolaiset, mitä koko ajan tuodaan. Se on myöskin nämä niin sanotut taakanjakopakolaiset, mitä tuodaan. Tää on nyt selvä juttu, että Suomi on nyt päätetty tehdä tällaiseksi samanlaiseksi kuin monet muutkin länsimaat, että kehitysmaalaisia on vaan paljon. Ja me tiedetään täsmälleen, mitä se tarkoittaa. Niin huudetaanko vielä lopuksi? Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin! No niin, nyt tuli se oikea signaali kyllä. Tää on todella tärkeetä. Jokainen jopa tietää, niin kuin tuossa Annelle nyt puhuttiin just vähän aikaa sitten. Jokainen jopa tietää vähän, ketä tää Lähi-idän